kesä on täällä. Hei. Vihreä valo. Terkkuja Vallilasta, tai en tiedä mikä tää on. Toi on Vallila. Vasemmalla Vallila, oikealla on Alppila. Onpa veti siihen. Tää haisee vähän joltain liimalta, joltain. Miten mikä mulla tulee mieleen? Mulla tulee joku askarteluväline. Joo, siis sellainen läpinäkyvä liima. Niin, liima. Nom nom, kovasti paperi. Tää on mun lemppari, tää sieniburgeri täällä Nautiburgerissa. Mikko ottaa nää ruokakuvat aika tosissaan. Okei. Okay. Yllättävän paljon porukkaa. Toi pyörä ei toimi. Ja, siis tää on nyt toinen pysäkki, johon me tultiin. Me ollaan kyllä melkein kävelty jo keskustaan tässä vaiheessa, kun me ollaan etitty näitä pyöriä. Jos mulla on ikinä auto, niin se on just tollanen. Mä oon siis kattonut itse asiassa just tota mallia, mutta en mennyt tiedä. Noni, nyt on löytynyt pyöriä. Kannatti kävellä 3 kilsaa. Tossa on jotain paskaa, mä en otakaan sitä. Tak. Kesto, oho, tässä joku käyttää tätä. Mä palautan sen. Lukitusvirhe. Niin se ei ole laittanut, se ei ole saanut sitä kunnolla kiinni. Noin. Tada. Tada. Tultiin mujiin. Mä tarvisin mun kameroille semmosia laatikoita, koska mulla on kaikki vaan ihan silleen sekasi. Siis kiva ämpäri, mutta en tarvii. Mä tarvisin jonkun tämmösen, mutta mä en tiedä, onko tää kuitenkaan just semmonen, mitä mä oon suunnitellut. Oho. Mä en tiedä nyt Lidlison mozzarella-tikkuja. Niin, vois ostaa ehkä, no aika semikalliit. No ei niin. On ne muuallakin. No, mä oon Lidlin takia viime aikoina kärsinyt semmosesta toistuvasta karkkihimosta. Siis mä en tajua, miksi näitä irtokarkkeja pitää laittaa vielä tähän niinku kassallua. No, taas oli vain yksi pyörä tossa pysäkillä, niin pitää mennä seuraavalle. Nyt on kyllä tosi huono munkki. Ja sitten taas putsataan. Siis mä haluan ostaa tätä samaa ainetta. Mä en tiedä, mitä tää on. Täältä myydään apteekissa. Tää on siis ihan best. Yllättävää ohjelmavalinta. Mä oon niin onnellinen, että tää on niin monta kautta, että tää ei tuu loppuun ikinä. Ihana valo. Missä ihana valo. Huomenta. Kello on 6 aamulla ja me ollaan lähdössä salille. Me otettiin ihan turhaa nämä kypärät, koska mennäänkin kävelle. Koska me mennäänkin testaa yksi uusi sali tossa vieressä. Taas täällä. Se tulee valo tuolla salilla. Oho. No täällä ei sit oikeesti oo ketään. Me ollaan ainoat ihmiset täällä. Mäkin voisin soutaa. Tää on hyvä, kun käy aamusalilla, niin tuntuu, että on heti tehnyt jotain. Kello on kuitenkin vasta 8. Siis mä sain just sähköpostin, että hei, että ensinnäkin haluan sanoa, että rakastan sun TikTok-sisältöjä. Minun nimeni on joku ja olen jonkun yrityksen perustaja. Silleen mun TikTok-tili on tyhjä. Voisiko lataa sen takas? Me poistin se vähän aikaa sitten. Mut niin siis, mä en usko, että toi on mikään ihminen edes, kuka laittoi ton viestin, koska mä en käytä TikTokia. Täällä on nyt parsat menossa uuniin. Ja sit täällä on syntistä kanaa. Vielä ehkä tomaattia. Mä välttelen velvollisuuksia.
Plus mulla on 10 päivää aikaa tehdä yksi tentti, jota mä oon vältellyt. Oi mikä herkku. Miksi on niinku tomaatteja ja ketsuppia? Tietenkin mulla on ketsuppia. Ruoka ei ole ruoka, jos siinä ei ole ketsuppia. Haloo. Haloo. Hei. Me mennään nyt käymään kalasatamassa ja me käyn apteekissa. Mitä? Kiitos. Me sain antibiootin. Mulla on 3 kertaa sama antibiootti, mutta vähän jotenkin kauhistuttaa, mutta ei voi mitään. Tää toinen pyörä ei toimi. Tää on ollut tässä jo vaikka kuin pitkään. Mutta me nyt otetaan, me ollaan opittu, että kannattaa ottaa yksikin pyörä, jos on. Koska jos seuraavalla pysäkillä on vain yksi pyörä, niin sitten me ollaan taas vaan ongelmissa. Ja siis mä kävin eilen, mä oon kertonut tätä 1 000 000 kertaa, mutta ei varmaan kertaakaan mennyt purkkiin. Mulla oli eilen lääkäri ja mä myöhästyin 2 minuuttia, koska noilla pysäkillä ei ollut pyöriä. Vasta 3. pysäkillä oli pyörä. Mä en oo ikin ollut yhtä hies kuin eilen. Sitä on niin hurjaa, aamulla sato vettä ja nyt paistaa aurinko. Okei, siellä on ehkä 2 pyörää. Kesä. Siinä olisi kärry. Aika surullinen näkö. Kärryä kerrakseen. Tuntuu, että kypärä on sulanut mun päähän. Koska se on ajan kaikkea. Nää on hyvän näköisiä. Mitään hirveästi. Mä otan yhden pois. Hirviö. Mä oon surullinen, kun Mikko ei tykkää juustoista. Eikö se vaan tarkoita sitä, että sulle jää enemmän? Se tarkoittaa sitä, että me en saa ikinä. Ei kukaan estä sua ostamasta juustoa. Mut kiinnostaa tää, mä en tiedä miksi. Se on vähän kallis. Onko ne oikeesti hyviä? Nää on ihan sairaan hyviä ja nää on ihan yhtä hienoja kuin tossa kuvas. Onks täällä niitä herukoita? Herukat on täällä aina. Ne on loppu. Tää on oikeesti hyvä idea. Musta tää on lohta. Riittääks meille 300 grammaa per naama vai haluut sä enemmän? Ei, kyllä se riittää. Tomaatteja. Nää on vielä edullisia. Mä en ikinä edes osta tollasia normaaleja tomaatteja. Kilohinta on 1,50 €. Välillä on halvempaakin. Mikä on niinku normaali hinta tomaatin? No, en mä tiedä. Ne on kesällä halpoja. Sit kurkkuja me ollaan valmiin. Älä tee mitään irstasta sinne. Ei. Vielä joku päivä me sorrun. Siis nää tuoksuu ihan liian hyvältä. Mä en tajua, miksi näitä on kaikkialla. Siis nää on maalattu mustaks nää tolpat. Ootko huomannu? Eiks ne aina ollu? Ainakin niissä on kaikki kulumia, etteiköhän ne ihan hyvä aikaa ollu. Näissä oli jossain maalit yksi päivä. Mä olin silleen, oh my god. Ei varmasti ollu mustia aiemmin. Mä oon varma, että nää on maalattu. Vitsi me ootan, että mennään huomenna Haminaan mun tädin koo ja ensi viikolla mun synttärit. Kerrankin näitä pyöriä on. Minkäs valitsis? Mulla ei ollut ketjua siinä ekas pyörässä. No ei. Okei, nyt me selvitään, että miten paljon mun pyöräily tänä kesän, koska musta tuntuu mun pyöräily ihan hirveästi. Siis miettikää, että mun pyöräily tänä keväänä ja kesänä 169 kilsaa. Siis tää on parasta hyötyliikuntaa. Paljon sulla? 150. 150? Siis mie menen koko ajan vaan lujempaa. Mulla on 169. Lohta, peruna ja salaatti. Täällä on ihan järkyttävää sadea. Tossa ei taaskaan ollut pyörää, niin mun pitää kävellä täällä sateessa. Me menen nyt koti, me käy suihkus ja sit me lähdetään maalle Haminaan. Me onneksi vaihan nää kaikki vaatteet, niin sille ei ole niin väliä, jos me kastun. Huom, jos me kastun. Mä oon ihan litimärkä. Mua ois näköjään kannattunut odottaa, että se pahin kuuro menee ohi, koska nyt täällä ei enää saada niin paljon. Mä en nyt oikein fiilaa tätä sadetta. Tää on paras tunne, kun pääsee kotiin. Mut joo, nyt pitää käydä suihkussa ja laittaa kamat
Ja sit lähdetään landelle. Täällä taas. Mulla on auto täällä nytte. Tää on kolmas viikonloppu peräkkäin. Me istutettiin viime kerralla tuo koivu tuohon ja se on edelleen elos. Tadaa. Tässä on lopputulos. Tää on siistiä, kun tekee tämmösiä, niin näkee sen jäljen, tai kun se on niin iso se ero. Viimeksi me kaadettiin puita, nyt me, en tiedä, onko tää sireeni vai mitä tää on, niin tätä siistittiin. Tänään on ilmeisesti joku virallinen sadepäivä. Me en hirveästi tänään kuvaillut mitään, mutta me oltiin koko päivä täällä Haminassa. Tää on mun mummon lapsuuden koti. Mun pitäis keksiä täällä joku lempinimi. Tää oli nyt kolmas viikonloppu peräkkäin, kun me oltiin täällä. Tai me ollaan tultu aina joka lauantai tänne. En tässä oli ennen silta, mutta se on sortunut. Sen takia tänne ei pääse enää autolla, vaan pitää kävellä. Ja me istutettiin äsken puita tohon. Me istutettiin äsken noi tohon. Mitä puit ne on? Sireenit. Sireenit. Ne on kolme sireeniä. Yksi, kaksi ja kolme. Ei tää sade kyllä haittaa, kun on tää sadetakki. Täällä on hirveästi jotain peltoa. Se loppui se sade nyt. Niin. Oot voitu vähän odottaa.